Heippa! Mä lupasin teille viime videon lopussa kertoa miten mä sen siihen kuvailin. No, hetkestä, josta en ole ylpeä äitinä. Äitiyden sellainen pohjakosketushetki, joka kuitenkin on vaikuttanut mun äitiyteen tosi paljon ja jonka asioista mä oon nyt melkein aina sellainen äiti kuin tällä hetkellä olen ja haluan olla. Mulla on useampi sellainen hetki äitiydessä takana, josta mä nykyään ajattelen, että voi kun mä olisin toiminut toisin. Ja mulla on siis ihan pian 11 vuotta äitiyttä takana. Ja mitenkäs mä nyt sitten laskisin, että 1,5 vuotta mä oon ollut jo 4 lapsen äiti, 5,5 vuotta 3 lapsen äiti ja yli 8 vuotta 2 lapsen äiti, niin joo, on siinä ehtinyt kyllä mokailla ihan huolella. No joo, mutta se hetki jonka mä muistan, niin siitä on yli 5 vuotta. Ja se on auttanut mua siinä ajatuksessa, että valitse taistelusi, se ei ole niin vakavaa ja mitä sitten. Vähän tämmöisessä ajattelussa. Eli meidän 3. lapsi oli vauva ja mä lähdin yksin 3 alle kouluikäisen kanssa, joista yksi on tosiaan vauva, varmaan joku kuukauden, niin keskisille. Ja tämä kuukauden ikäinen vauvahan siis huutaa autossa. Ja meiltä ajaa sen, 45 minuuttia kauanko. Ja muutenkin oli hermoston epätasapainoisuutta, nyt sen ymmärrän, kun sitä kakkaa tuli niin kuin koko ajan. Ehkä myös vähän allergioita. Niin joo, siis kaikki vaihtovaatteet ja vaipat oli käytetty jo menomatkalla. Eli kun hän kaukalossa kakkasi, niin ja sitten mä yritän jossain autossa putsata häntä ja näin, niin siinä meni sitten vaatteet ja vaipat ja kaikki ja hermot jo mennes. Siellä oli totta kai joku tietyömaa. Mä yritän taaksepäin näin rynkyttää kaukaloa, kun seisotaan jossain sumpussa ja odotetaan, että liikenne taas liikkuisi. No, kun me päästään keskisille, niin sitten on kaikki ok, paitsi että me oltiin menossa sinne, muistaakseni oltiin menossa Tivoliin, ja kun me päästään keskisille, niin alkaa sataa. Ei se mitään, siellä on sisäleikkipaikka ja näin, niin mennään sitten sinne ja ihan kivaa on. Ja me ollaan siellä koko päivä. Ja se aika menee tosi kivasti ja on mukavaa. Mutta sitten kun tulee kotiin lähdön aika. Vauva on väsynyt, sitä justiin jatkuvasti on saanut sitä imettää ja tosiaan ei ole enää vaihtovaatteita ja muuta. Ja no joo, mähän on ostoskeskuksessa tai isossa kaupassa, niin kyllähän sieltä olisi vaatteita saanut. No sitten siellä oli mansikoita, 5 kilon mansikkalaatikko tarjouksessa, niin mä päätin, että ostetaan se. Ja tässä tein sitten sen virheen. Eli mansikoita saa vasta, kun on syönyt iltapalan. Et ensin ostetaan jotain iltapalaa 2 vanhemmalle lapselle täältä kaupasta. Ja he saa valita. Ja ainakin toinen sitten valitsi riisifrutin. Mä ajattelin, joo, no se on hyvä. Hyvä, ja mä en muista mitä muuta. Joku jogurtit ja jotain muutakin otettiin. Mutta sitten kun mennään pois sieltä kaupasta penkille, mä oon lapselle aina näyttänyt, toi on se penkki, kun ollaan sen jälkeen käyty keskisillä. Penkille istumaan, että nyt syödään se iltapala ja sit saa niitä mansikoita. Ja toinen lapsista ottaa yhden lusikallisen ja heittää sen roskiin, että mä en tykkää tästä. Niin mä siis hermostun tosi kovaa sekoon. Että ensinnäkin, että ruokaa ei heitetä noin vaan roskiin. Ja toiseksi, että mä oon sanonut, että niitä mansikoita ei oteta, kun vasta sitten kun on syöty iltapala. Ja sitten siitä tulee kauhea vääntö ja mä en anna ottaa niitä mansikoita. Ja mä lähden vaan, että no niin, että nyt vauvalla on taas kakat ja pitää mennä siivoamaan ne kakat johonkin vessaan. Ja lähden se vauva sylissä sen mansikkalaatikko rattaiden päällä siitä. Ja toinen lapsista huutaa ja toinen jää johonkin lattialle makaamaan ja se oli kauhea, se oli ihan kauhea ja mä olin vaan niin hermona ja
jotenkin ajattelin, että mulla on oikeus olla ja että kun se heitti sen ruuankin roskiin ja siis muistetaan, että kyse alle kouluikäisistä lapsista. Sitten, apua mä aivastuttaa. Sitten me päästään sinne vessaan asti. Sielläkään mä vielä annan niiden ottaa ja niin kuin ne on, että miksi ei saa ja mä oon sanonut, että ei saa ja saa jotenkin siivottua sen vauvan ja ehkä mulla vaippoja oli sit vielä. Ja sit lähdetään näin autolle ja sit varmaan mulla vähän niinku stressi laski ja helpotti, että okei, että nyt me ollaan täältä lähdössä ja niinku vauva oli sitten jotenkin sopivasti, että nyt se varmasti nukahtaa ja mä olin saanut imetettyä sen 1000 kerran ja tää on just tää, että helppo imetys, ei kun niitä vastasyntyneitä pitää koko ajan imettää, jos on jossain reissussa, niin huhhuh. No sitten miksi kukaan lähtee kuukauden ikäisen lapsenkaan mihinkään? Jos joskus mulla vielä on vauva, niin vähintään 3 kuukautta kotona, ei mihinkään. Kotona vaan istutaan sohvalla. No joo. Niin sitten mä niinku tajuan, että voi nyt hitto, mansikoita, että voisiko nämä lapset nyt edes niinku terveellisempää ja parempaa ruokaa tässä saada kuin mansikoita ja mulla on tässä 5 kilon laatikko niiden naaman edessä. Mä muistan, kun me käveltiin sitten sinne autolle ja siinä oli vielä vähän sellainen sotainen fiilis. Ja sit mä niinku tajusin, että eikä. Että nyt niinku mä rauhoitun ja otetaan tää uusiksi. Ja sit mä puhalsin ja sanoin, että hei, että nyt mä kyllä ajattelin tosi typerästi, että eihän sillä nyt ole mitään väliä, että anteeksi ja syödään nyt näitä mansikoita. Ja sitten ennen kuin lähdettiin jatkaa matkaa kotiin, niin sitten syötiin niitä mansikoita siinä autolla ja ihan kiva kotimatka saatiin. Mutta se jotenkin se tuntui musta tosi isolta sellaiselta epäonnistumiselta, että niin typerästä pienestä asiasta menetin niin kovaa hermot ja käyttäydyin itse niin typerästi ja jotenkin reagoitsin liian voimakkaasti siihen, niin se on auttanut mua jälkeenpäin tosi paljon suhtautumaan erilaisiin asioihin ja tilanteisiin. Toki välillä tulee tollasia omasta mielestäni pienemmässä mittakaavassa, että pystyn pysäyttämään itteni ajoissa ja niin kuin tajuta silleen, että onko tämä nyt tämän arvosta vai voisinko mä tässä nyt pysähtyä ja miettiä uudelleen asian. Ja koen, että se ei ole sellaista, että antaisin periksi lapsille, vaan niin kuin, että hetkinen, että okei, nyt mä mietin tämän uudestaan. Mä huomasin, että tämä on teille tosi tärkeä asia ja eihän se nyt ole niin vakavaa, että nyt mä hätiköin. Ja voidaankin tehdä asiat X tai mikä onkaan niin kuin kyseessä. Ja se on auttanut mua jaksamaan paremmin, että kun mä en tee itselleni tollaisia typeriä sääntöjä, ja pidän niistä viimeiseen asti kiinni. Jos teen vahingossa typerän säännön, niin osaan pyörtää sen ja osaan ottaa jotkut asiat rennommin ja nähdä myös tilanteet sellaisina yksittäisinä hetkinä, että okei, tämä on nyt tämmöinen hetki, nyt me toimitaan tässä hetkessä näin ja sitten seuraavalla kerralla voidaan toimia toisella tavalla. Ja mä koen, että se on ehkä myös hyväksi lapsille nähdä sellaista joustamista ja sitä tilanteen lukutaitoa. Että vaikka olisi joku tietyt säännöt ja raamit, niin sitten joissakin tilanteissa niistä voi poiketa. On toki asioita, joissa me ei poiketa ikinä. Esim. Vaikka autoilussa siellä aina on vyöt päällä, vaikka olisi kuinka lyhyt matka ja istutaan istuimessa ja aina käytetään pyöräilykypärää, ei jousteta siitä ja niin kuin joku tällaiset oikein turvallisuuteen liittyvät asiat ja vähän ehkä myös just semmoiset toisten kunnioittamiseen ja rajoihin liittyvät asiat. Ja sitten taas tommoset, joilla ei oikeasti ole niin kuin isomman mittakaavan kuvassa mitään väliä, niin sitten niistä pystytään joustamaan ja mennä tilanteen mukaan. Niin kyllä se on tuonut mulle voimavaroja arkeen. Ja mä en halua kuitenkaan antaa sellaista kuvaa, enkä kannustaa siihen, että joo, ei ole millään mitään väliä, ota rennosti, koska mä itse koen, että tietyt rutiinit ja rajat
parantaa mun elämänlaatua ja hyvinvointia ja helpottaa lasten kanssa toimimista. Helpottaa niin kuin lapsien omaa toimimista myös. Että sitä mä en tarkoita, että pitäisi niin kuin kaikesta päästä irti ja mennä vaan virran mukana, vaan että näkee ne tietyt kohdat, joissa kannattaa vähän muuttaa suuntaa ja ehkä päästää irti alkuperäisestä suunnitelmasta. Mä koen, että työelämässä, varsinkin varhaiskasvatuksen puolella, niin se on myös yksi sellainen mun hyvä piirre, että pystyn mennä tilanteen mukaan ja seurata justiin lapsia ja sitä tilannetta, että mitä se tilanne vaatii ja mitä ne lapset vaatii. Ja sama sitten kotona, että vaikka mulla olisi suunnitelmissa, että nyt mennään kirjastoon vihdoin ja viimein, ja sitten jos tilanne näyttääkin siltä, että ei, että nyt näiden kanssa ei voi lähteä mihinkään, niin sitten mennäänkin vaikka pihalle potkiin palloa tai toistepäin, että jos tuleekin sellainen hyvä hetki, niin. Ja välillä voi antaa myös, että lapset saa päättää, että vaikka, että keksikääpäs te nyt joku ruoka, mitä tehdään tai mitä puuhataan. Ja joo. Et vältän sitä, että se on helpottanut kyllä mun arkea, että mä vältän niitä, varsinkin jos ollaan jossain vähän niin kuin reissussa tai käymässä, niin vältän niitä liian tiukkoja sellaisia omia sääntöjä. Että toki niin kuin se, että pidän omaa jaksamista ja hyvinvointia tosi tärkeänä, että sitten jaksan paremmin lastenkin kanssa, niin mulle se, että lähdetään johonkin reissuun, ei ole syy sitten elää mitenkään huonosti, vaikka valvoa myöhään tai syödä mitä sattuu, vaan että sitten haluan saada reissusta kaiken irti ja voida siellä varsinkin hyvin. Mutta niin, ehkä tämä on just tällainen, että ei ole tähänkään mitään sääntöä, että koska mä joustaisin tai tekisin muutoksia, vaan just se tilanteen mukaan ja se keskisten penkki muistuttaa mua aina siitä, kun en osannut joustaa ja sitten olikin kurjaa. Ja se oli kyllä hyvä merkkipaalu minun äitiyden tiellä, että opin ton. Ja ehkä mä oon sit myös sen kautta oppinut näkemään noita tilanteita lisää arjessa, niitä pienempiäkin sellaisia hetkiä. Ja on ollut ihanaa huomata se, että osaan pyytää anteeksi lapsilta, että hei, että mitä mä nyt tuosta niin kuin hermostuin, että anteeksi, että ei se ollut niin iso asia, että mun olisi pitänyt sulle sanoa rumasti tai tiukasti. Ja niin kuin semmoista kasvua on tullut kyllä omassa äitiydessäni. Tällaisia asioita paljon käydään just mama coach jutuissa, eli äitivalmennuksissa ja vanhemmuusvalmennuksissa läpi, että miten just sitä omaa arkea, tunneilmastoa, mielialaa, niin miten siihen pystyy arjessa vaikuttaa. Kuten sanottu, enemmänkin on tapahtunut tämmöisiä että olen ylireagoinut ja niistä voin kerätä yhden jakson lisää. Tämä oli ehkä vähän nyt tällainen lyhyempi jakso ja en vielä tiedä mitä ensi kerralla teille höpöttelen. Laittakaa ihmeessä, jos teillä on jotain toiveita, että haluatte kuulla mun mokailuista tai äitiystyylistä. Äitiystyyli kuulostaa joltain raskausajan vaatetukselta. Mutta tavastani olla äiti, niin jos haluatte lisää siitä tietää, niin kyselkää ihmeessä ja mä sitten voin näin videon muodossa teille vastailla. Ja muitakin aiheehdotuksia saa laittaa. Ja jos haluat tulla mukaan tänne vlogiin juttelemaan mun kanssa jostain asiasta, niin ehdottomasti saa tulla. Moikka!